Kiinalainen HIFIMAN kuulokkeenvalmistaja väittää, että näissä heidän noin 200 euron maksavissa HE400 SE-kuulokkeissa on samanlainen tai hyvin vastaava kuulokkeelementti kuin heidän 7000 euroa maksavissa Susvaara-kuulokkeissa. No voivatko nuo noin 200 euron kuulokkeet kuulostaa 7000 euron kuulokkeelta? Näiden HE400 SE-kuulokkeiden hinta välittyy välittömästi heti pakkausta avataessa. Itse kuulokkeiden lisäksi käytännössä pakkauksessa on ainoastaan yksi kuulokkeenjohto liitin adaptereineen sekä kaksi paperilappusta. Kuulokkeiden mukana tuleva johto on ihan ok, mutta ottaen huomioon kuulokkeiden hinnan, mielestäni johto on riittävän hyvä ja tässä hintakategoriassa on aika lailla mahdotonta toivoa sellaista täydellistä tai erinomaista johtoa. Onneksi johto on kuitenkin irrotettavissa ja näiden HE400-kuulokkeiden kanssa voidaan käyttää vaikkapa balansoitua johtoa, jos teillä sattuu olemaan balansoitu vahvistin. Kuulokkeiden ulojen rakenne on mielestäni suht koht hyvä ollakseen 200 euron kuulokkeet. Kuppien uloin kuori on siis lakattua muovia, tämä ritillä täällä on metallia, tämä kaari täällä on myöskin metallia. Kuulokkeiden pehmosteet ovat tekonahkaa ja kangasta ja mielestäni ne ovat astetta liian pehmeitä, mutta tämäkin on toki mielipideasia. Nämä palaset täällä ovat muovia ja sanka on päällystetty tekonahalla. Mielestäni tämä sanka näyttää huomattavasti paremmalta kuin miltä se tuntuu päässä ja miltä se vaikuttaa näin kädessä. Ensinnäkin sanka on mielestäni aivan liian kova ja jäykkä. Ja kun käytin näitä kuulokkeita noin muutaman viikon ajan, niin huomasin, että jonkun ajan päästä yritin säätää sankaa päässäni eri suuntiin, koska jostain syystä kuulokkeiden koko paino ikään kuin keskittyy päässäni tässä niin kuin samaan kohtaan. Ja mitä pidempään kuulokkeet olivat paikallaan päässäni, niin sitä tavallaan niin kuin rasittavammalta se paino tuntui. Jouduin sitten koko ajan hakemaan semmoista sopivaa asentoa. Eli mistään niin kuin mukavimmista kuulokkeista ei voida puhua. Kupit kuitenkin liikkuvat lähes kaikkiin suuntiin, että sen osalta mukavuus on ihan ok. Näiden HE400 SE-kuulokkeiden soundi on yleisesti neutraali ja mielipideltään aika lailla mitään sanomaton. Mielestäni soundi kuulostaa ikään kuin se olisi leikattu ikään kuin niinku veitsellä niin alapäästä kuin basson päästä kuin ylätaajuuksienkin osalta. Soundin erottelevuus on ihan ok, ei siis kuitenkaan mitenkään erinomainen ja äänimaisema on aika lailla kapea, eli siis kaikki tapahtuu suht koht kapealla alueella. Basson osalta nämä ovat melkoinen pettymys, koska alabasso mielestäni puuttuu kokonaan ja se basso, joka toistuukin näillä kuulokkeilla ikään kuin niinku kuulostaa niinku pakattu ja lattialta, ei siis mitenkään ihmeelliseltä. Ylätaajuudet ovat ok, mutta niin kuin tuossa aiemmin sanoin, että nekin on tavallaan niin kuin leikattu, eli ne ylimmät taajuudet jäävät ikään kuin, niin kuin toistamatta. Ja yleisesti etenkin musiikissa soundi paikoin kuulostaa hieman muoviselta sellaiselta, ei siis mitenkään elävältä tai aidolta. Ollakseen 25 ohmin kuulokkeet testasin näitä myös mobiililaitteenkin kanssa ja mielestäni soundi oli varsin puuromainen ja tavallaan niin kuin erottelevuus oli aika lailla kadoksissa. Eli näiden kuulokkeiden kanssa suosittelen lämpimästi erillisen kuulokkevahvistimen käyttöä, olkoot nuo 25 ohmin tai helposti ajettavat kuulokkeet kuinka tahansa. Vertailin näitä kuulokkeita aiemmin arvostelemaani HIFIMAN Sundara-kuulokkeisiin, jotka ovat näiden jossain määrin jonkinlainen niin kuin ikään kuin sisarmalli. Ja mielestäni Sundarojen ja näiden ero ovat ikään kuin yö ja päivä. Sundarojen basso on huomattavasti parempi, vaikka eivät missään nimessä ole bassopainotteiset kuulokkeet.
Niiden soundi on huomattavasti erottelevampi, elävämpi, aidompi ja uskottavampi kuin näissä HE400SE-kuulokkeissa, ja samoin myös ylätaajuudet toistuvat sun daroissa huomattavasti paremmin. Ja totta kai myös pelaamisessakin sun darat olivat mielestäni ylivoimaisesti paremmat. Ainakin omassa käytössäni sun darat ovat mukavemmat päässä kuin nuo HE400E:t. No kaiken tämän kritiikin jälkeen, voiko näitä kuulokkeita sitten suositella kenellekään? No kyllä ja ei. Jos teillä on tällä hetkellä jotkut halvimmat markettikuulokkeet, joita haluatte päivittää astetta parempiin tämän tämmöiseen niinku hifimaiseen suuntaan oleviin kuulokkeisiin ilman, että uudet kuulokkeet maksavat useita satoja euroja, suosittelen harkitsemaan näitä HE400SE-kuulokkeita, mutta vain ja ainoastaan käytetyinä noin 100 euron hintakategoriassa. Jos teidän budjettinne on venytettävissä noin 200 tai 250 euron, siinä tapauksessa kannattaa harkita käytettyjä Sundara-kuulokkeita, joiden hintataso Suomessa liikkuu noin 200 ja 250 euron väliltä. Mielestäni Sundarat ovat kaikin puolin paremmat kuulokkeet ja 200 eurolla saatte siis huomattavasti paremmat kuulokkeet kuin ostamalla uudet HE400E. Tämmönen arvostelu tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Nimeni on Leo. Moi moi!